Lukkoja. Ai niin toilai. Tiula. Hyvää kotipäivää. Tumps. Törmäsitkö äiti? Mitä äiti kuvailee? Meillä on täällä startannut ihan tavallinen arki aamukäyntiin. Esikoinen lähti äsken isänsä kanssa kohti päiväkotia ja me jäätiin Kuopuksen kanssa tänne leikkimään vähän ryhmähauleikkejä. Matto vähän rullalla siellä. Oho. Hupsis. Hän halusi kengät jalkaan tänä aamuna, koska sisko oli äsken pukemassa kenkiä eteisessä, niin hän toi sitten omat kenkänsä mulle ja pyysi apua. Pitääkö se laittaa päälle kanssa? Täällä on tämmönen taaperoratkaisu. Ollaan nostettu esikoisen toi tuoli tosta ruokapöydälle, koska pikkumies on alkanut kiipeilemään nyt tähän ja tämän kautta pääsee kätevästi kaikille keittiön tasoille, mutta se ei oikein käy meille. Toinen tämmöinen taaperoratkaisu meillä on tällä hetkellä tämä, että sohvapöytä, joka normaalisti olisi tossa, niin se on nykyään tässä ja sulkee kätevästi noi lipaston kaapit päivän ajaksi, koska siellä on tavaraa, jota hänen ei tarvitse mennä tutkimaan. Onko sinulla hyvät leikit täällä? Ai niin, ja sitten täällä on myös näitä paistilastoja kätevästi laitettu kaappien oviin niin sinun riesaksi, ettei pääse kaappeihin, koska muuten tyhjennät kaikki. Ja ei ehdi tehdä mitään muuta kuin vahtia sinua ja siivota jälkiesi. Pakastin on myös laitettu Ikean lapsilukolla tuolta lukkoon, koska muuten on pakastemaissit pitkin lattioita. Ja se vähän harmittaa, minä tiedän. Se on kurjaa niin. Meillä on kevään taimikasvatukset täällä vaihtelevalla menestyksellä kasvamassa. Ei oikein niin hyvin tänä vuonna ole lähtenyt kuin aikaisempina vuosina, mutta muutama ihan lupaava alku tuolla on jo. Sitten täällä on myös näitä vaihtoehtoja, mitä me osaa mennä tutkimaan. Ettei olla ihan supertylsiä. Jotain kaappeja saat tyhjentää. Se on turvallinen. Mutta sitten tässä ylemmässä esimerkiksi on kissan ruokia, jonne ei ole asiaa, niin se on laitettu tänään kauhalla lukkoon. Meillä alkoi Mion kanssa täällä sleisleikit. Mulla on lapsuudesta omia näitä kaikkia sleis-heppajuttuja täällä. On kuulkaa autot ja trailerit ja yellow. Tuolla sängyn alla on tommonen hyvä tallikin säästetty. Niin annoin ne meidän lapsille. Ja ne on nyt ollut kova hitti molemmilla. Haluatko se loimen pois hepalta? Noin, katoppa lähti ihan itse. Niin, näytä miten heppa menee. Meneekö koppati? Sä tykkäät katsella ittees siitä niinkö? Se on Pelle. Huhuu. Huhuu. Alkaako sulla olla vähän väsy? Mitä sinä teet siellä? Nyt ei näytä oikein turvalliselta. Kulta. Tulisitko alas? Heität keikkaa. Nytkö keksit hyvän paikan? Näet vähän maisemia.
Nyt meni pikkumies tonne päikkäreille, tai se on nukkunut ehkä vähän reilu vartin. Mä laitoin pyykit tossa kaappiin. Narulta viikkailin ja ajattelin syödä nyt vähän aamupalaa. Mulla on nyt silleen ehkä reilu tunti aikaa tässä tehdä omia juttui. Tai riippuu kauanko tuo nyt haluaa tuossa nukkua. Niin ajattelin tehdä vähän noita mun somehommia. Viimeistelen yhden reelsin ja pistän parit sähköpostit menee ja päivittelen noit Instagram-juttuja tuolla. Pieni sellainen tilannekatsaus tähän väliin, että mitä tänne meidän elämään oikein kuuluu. Meillä on siis tosiaan 2 lasta. Mio on 1-vuotias, meidän kuopuksemme, ja Elea on 4-vuotias, esikoisemme, joka on päiväkodissa arkipäivät. Ja minä ja mun puoliso, kihlattuni ja lasten isä Joni, ollaan tällä hetkellä kotona. Mä itse teen sivutoimisena yrittäjänä kotoa tätä vaikuttajamarkkinointia ja sisällöntuotantoa, ja sitä pyrin itse kasvattamaan sitä toimintaa sillä tavalla, että saisi ihan säännöllisiä tuloja siitä. Mun puoliso tähtää ilmeisesti tällä hetkellä opiskelemaan, mutta ei ole ihan vielä silleen ajankohtaista, koska meillä on elämä ollut silleen aika kuormittavaa ja tällä hetkellä panostetaan ihan 100% vaan siihen omaan jaksamiseen ja hyvinvointiin. Ja tietysti lapsiin. Lapset on aina ykkösenä. Ja ylipäätään siihen arjen sujuvuuteen. Että ihan hirveän henkilökohtaisuuksiin en nyt ala tässä paneutumaan, mutta sen verran voin sanoa, että ainakin nepsyoireet on meidän perheessä ollut aina sellainen yksi aika iso kuormittava tekijä, että mun puolisolla on ADHD ja mulla itselläni on myös ADHD-oireita aika paljon. Tai sellaisia ADHD:sen viittaavia haasteita arjessa ollut oikeastaan aina. Ja oonkin ollut nyt ADHD-tutkimuksissa. Mun diagnoosi on oikeastaan kiinni vaan psykiatrin tai neuropsykiatrin konsultaatiosta enää. Että diagnoosi on siis todennäköinen, mutta resurssit tällä hetkellä on sillä mallilla, että mä todennäköisesti pääsen vasta kesällä sitten neuropsykiatrin konsultaatioon, joka sitten tekee sen lopullisen päätöksen, että tuleeko diagnoosia vai ei. Niin sitä nyt kovasti odotellaan. Mulle itselle henkilökohtaisesti se diagnoosi olisi tärkeä, koska sen lisäksi, että saisi tietenkin niin kuin ymmärrystä omasta itsestä ja niin kuin varmasti kasvattaisi sellaista niin kuin myötätuntoa itseä kohtaan, niin olisi kuitenkin kaikista tärkein se, että saisi sellaista tukea ja apua, mitä niin kuin elämään tarvitsee, että jaksaisi paremmin. Että semmoinen pitkäaikainen uupumus on ollut läsnä mulla jo vuosia. Ja sen pohjalta lähdinkin niin kuin tutkituttaan sitä ADHD:tä, että olisiko siellä sitten ehkä se syy kaikkeen, miksi elämä on ollut niin hankalaa aina. Mutta silleen pääsääntöisesti siis elämä rullaa ihan mukavasti. Meillä on tosi hyvät tukiverkostot ja erityisesti tuo päiväkoti on ollut meille arjessa semmoinen tosi tärkeä tukitoimi, että mitään huolta siis ei tarvitse ainakaan meidän perheestä kantaa. Jos siellä jollain heräsi kysymyksiä, että onko kaikki ok, niin siis kyllä on ok. Mutta tänään on silleen vähän poikkeuksia meidän päivärytmissä, että Joni on ollut aamupäivän hoitamassa omia asioita, vaikka normaalisti olisi tässä kotona. Ja sitten me haetaan esikoinen päiväkodista tänään vähän aikaisemmin, koska hänen päikköpäivän aikana tulisi nyt tänään kauden ensimmäinen jetski-auto. Ja hän on sitä kovasti odottanut, joten haetaan neiti mukaan sitten, niin pääsee jetski-autolle nyt ekaa kertaa tälle keväälle. Mitä sä teet mun tukalle? Niinkö? Oliko sulla hyvät päikkärit? Nyt kuvattiin ihana hiusten repimispätkä. Noniin. Niin.
Niinkö? Au. Kuinka tyhjä? Noin. Se oli siinä. Ole hyvä. Ja vettä. Noin. Äiti meni ottaa pikku lepotauon nyt. Ja käisin kaitte syömään. Oliko kuumaa vielä? Tulin ottaa pienen lepotauon. Mulla alkoi vähän särkeä päätä, niin kerkeen tässä välissä hetken kissojen kanssa pötkötellä. Kun piti alkaa imuroimaan, mutta mä nyt laitankin ruoan vaan ja Joni ja Mio jäi tonne syömään, niin mä tulin hetkeksi pötkötteleen. Ja sit me lähdetään Mion kanssa ulos, kun Joni lähtee hakemaan Eleaa päivystä. Hieno peittokasa tää meidän sänky. Mä siis oon nukkunut nyt varmaan pari kuukautta tuolla meidän sohvalla, koska mä herään niin herkästi. Meillä toi Kuopus nukkuu pinnasängyssä vielä tuossa makkarissa meidän sängyn vieressä. Niin kaikkiin, jos se pitää unissaan ääntä tai kääntyilee ja puoliso kuorsaa, niin mä heräilen jatkuvasti siihen, enkä meinaa saada unta. Niin mä oon nyt testannut silleen, että mä oon nukkunut tuolla olkkarissa sohvalla ja se on ollut hyvä systeemi meille. Sopii kaikille ja nyt eletään sellaista elämänvaihetta, kun pitää priorisoida nukkuminen, niin jos se tarkoittaakin sitä, että ei nukukaan omassa sängyssä kumppanin vieressä, niin se on ihan ok nyt tähän elämäntilanteeseen. Mut niin siis piti tuosta peittokasasta vaan sanoa, että toin päiväksi sieltä sohvalta mun peiton ja tyynyt tohon läjään, niin täällä makkarissa ei häiritse visuaalista silmää, kun ne on täällä piilossa. Eikö sä katsot mua noin tuimasti? Pitäisikö mun olla nyt hiljaa, että saat nukuttua? Olisiko se reilua? Kiitos. Haluatko Salli näkyä videolla? No hän peruuttaa. Meinas skippaa pikkuneiti äsken jetski-auton, kun vähän kesti toi päikyssä tuleminen, mutta just kerkes. Leikittiin naapurin pikkupoitsun ja Mion kanssa vähän aikaa tuossa pihalla. Nyt mennään syömään jätskiä. Tässä on meidän jätskivalinnat. Mantelipuikkoja, keissatuutteja. Elea valitsi tämmösiä minituutteja. Ja sitten oli tämmösiä chupa chups. Sellaisia. Ja Miolla on täällä menossa elämänsä ensimmäinen jetski. Ne oli hyviä pikku minituutteja Miolle. Heitti mulle. Oletko sä hyvin tyhjentänyt lattialle luistarelle? Hyvä. Ja vaan käy kattoo. What? Kukkanen.
Ei revitä tukasta, kun silitetään näin. Ai, hienosti. Jokin voi silittää tai kutitella lelleen selästä. Se on mukavaa. Siellä on hieno ponnari. Mä vein 2 heppakeppiä ja pupua. Mä huomasin. Hieno tyyli. Joo, oli hieno tyyli. Mä kissa on aika hieno. Isi kata. Oho. Ja katso, että mitä ihmettä. Tsemppii teille. Sen verran on lapsilla nyt kierroksia tuossa illalla, että teki vähän pahaa jättää Joni sinne yksin niiden kanssa, mutta kai ne sieltä pääsee aloittaa iltapalaa. Mä menen kohta takas. Lähin käymään vielä Nopsaan kaupassa ja viemässä yhden paketin tosta postiin. Tässä ei nyt varmaan mitään sen ihmeellisempiä enää tänään tapahdu, kun hoidetaan noin lasten iltapuuhat ja laitetaan pienet nukkumaan ja sitten itekin rauhoitutaan. Moikka! Nähdään seuraavalla videolla. Viimeksi Pukki piti sairaslomaa 100 vuotta sitten, kun hänen liikavarpaansa leikattiin, Agricola kertoi Villelle ja Nooralle. No, kaikkea sattuu ja tapahtuu. Ja onhan tässä tapahtunut jotain hyvääkin. Pääsimme eroon shamaanista. Vielä halusin tulla tähän videon loppuun sanomaan, että kiitos oikein lämpimästä vastaanotosta mun viime videooni, kun latasin pitkän tauon jälkeen tänne uuden blogin, niin oli ihana huomata, että mua oltiin selvästi täällä odotettu yhä kaikkien näiden vuosien jälkeen, että oli kiva huomata, että sain kommenttejakin sinne videon alle, niin erityiskiitos teille.